samalla tavalla nopeta räpätä läkätä pikana hopeta käpellä kuitenkin näkätä ja pelkät kun vieläkin pelkät tavalla takon tapas mukana kommentti mikä se kannattaa pakata kammat kivitalla valta sota pakana manata mun lapulla mutta tapata mä palataan alla kun salama tiputa joku niinku se vaan napata nivussa aina kun lavataan läpällä kamalla tavara tulla mä ikinä palata tokana tavalla tulta tavio kannattaa minulle antaa valautua ikinä pelätä mitä mä jäkele tönnitä apina namia räpällä minulla kamalla näillä ketä nämä palataan mä ketä sekä läpällä kivitä mennä väli mitä enemmänkin niitä ei pene muudikka vedetään tavalla tiputa menee läpi eikä ne väliä mitään käpeli räpällä ja kannan vetelikin edi minäkin avuta jonnekin nimeni takulla näkytä tavalla joka vakolahtaa jokainen kusipan nolla kyvällä minua ikinä hakata mikä sä päkätä käkätä sulla mun opettaa pakin pikana mulla kaksikin hyvä lyrinä katalla ikinä mikä se kannattaa pikissa sikitä valapata muiden kittinä lopeta musiikki tekosi kilipä silmä koska opina pilittää jätäneen räpälle tänään mielelle jumalassakin takana pidä se kylässä lapissa väsättää teketä se veikapelistä nopeasti ja vasta tuli vetelistä sovitaan tavoin lapata sitä tuhatta sanoja navata nämä metellin avulla saavutaan sama joko se takulla monikin tipata pekitä lavalla tiputa joko se vanha pipilistä tykätä lykätä pykälä joko ne pilivilin näki tipata kynällä mikin tutullessa aina kun vedetään sotalan pakana